käydässä toi se oli aika yllättävä mullekin silloin se siirto sulla Pelikaanssiin. Että oli kummankin, päättyikö hopeeseen kausi Oulussa ja oli aika hyvä kausi, oli päässyt Alatalon Matin alla pelaankin, mutta yhtäkkiä sitten päätin kumminkin ottaa ensimmäisen flygarin tämän stadilaisittain tonne Lahteen kohti. Missä tää siirto tuli? No en, siis mä olin ollut aika pitkään silloin Oulussa, että ne kaikki junnuvuodet ja kumminkin siinä aika monta vuotta tuli siinä miehissäkin sitten jo pyörittyä. Niin, ja menestystä oli tullut niin kuin joukkueena, mutta ei ehkä ihan sitä päässyt sitä omaa potentiaalia vielä, niin kuin mitä olisi halunnut. Että nyt semmoinen, että mun pitää niin kuin hinata sitä joukkuetta. Halus löytää semmoisen paikan ja ajattelin näin, että sitä ei ehkä täällä Oulussa tuu mulle ikinä. Se, että mä halusin niin kuin ihan semmoisen isomman roolin, että se oli oikeastaan se suuri syy. Auttoiko Jarna sua potkulaudassa vai oliko potkulauta aikaisemmin jo hoidossa, mutta aika näytti sen vieläkin lähteä? Joo, siis kyllä se ihan hyvin lähti, että mutta kai sinne Jarnalta jotakin vinkkejä saisi. Eikö sä kumminkin pelannut samassa ketjussa? Joo, pelasin. Minkälainen pelimies samassa ketjussa, ikinä pelannut samassa joukkueessa Jarnusen kanssa, niin minkälainen pelimies samassa ketjussa on pelata? Huikea äijä, että tykkäsin siitä, että palautetta tuli niin kuin molemmin puolin ja keskustelu ei ollut aina semmoista. Niin kuin, se oli avointa keskustelua. Se oli avointa, että rehellistä se oli. Että tykkäsin ja onhan se niin kuin semmoinen velikulta kumminkin, että kyllähän se niin kuin jätkiä psyykkäs kopiinsa ja siellä oli kaiuttimet kovilla ennen peliä, kun oltiin peliin lähes ja korvat oli kans kovilla. Hyvin se psyykkäs aina. Ja. Mut halu oli voittaa Jarnallakin kovaa. Oli tosi kovaa. Kyllä se niinku semmoinen, mä oon aina uskonut kumminkin semmoiseen, että ollaan rehellisiä ja ei sillä nyt tarvi aina silitellä. Että ihan hyvä yritys. Että välillä voi sanoa, että mitä piipnää siellä hommaa. Jotakin muutakin voisi koittaa välillä. Niin se oli kumminkin tasapainon kausi, niin mikä sulla oma pelaajana tietää, mikä kausi on ollut semmoinen tasapaino, että ei ole niin paljon tullut alamäkiä, niin oliko tämä Pelikanssi semmoinen, miksi tämä semmoinen tunne, että se oli ehkä täydellisin kausi, mitä JMA on pelannut? Niin, kyllähän JMA on kauet on aina ylä- ja alamäki, että ei ole vielä ehkä semmoista ihan nappikautta tullut, että kai se on sitten tuolla tulossa vasta, mutta... Mut sen jälkeen iso askel KHL, Magnitogorskin yhteen suurseuraan, paineet on pikkus eri luokkaa kuin Pelikanssissa, niin miten käsittelit ne ja minkälainen se 2 kautta siellä oli? Aika hyvin maaleja sielläkin tuli. No joo, maaleja tuli hyvin, että olihan se sinänsä, että no Konna oli silloin siellä jo vuoden ollut ja se sitten... Kontiolan Petri. Niin, terveisiä vaan. Konnalla. Niin, kyllä. Se oli tietenkin hieno kokemus. Ja kaupunkina ei paras. Ei paras, että oli kaikki basaat ja nää. Se ehkä... Se harmittaa sinänsä, että se söi kyllä niinku sen 2 vuotta, kun siellä oli se basaa ja näin, että niin loppuu henkisesti kyllä siihen touhuun. Että olisitte peliä edeltävän yö myös basassa? Joo. Kerran me voitettiin 9 peliä putkeen ja sitten, että no nyt päästä pois ja me hävittiin seuraavan pelin. Nyt ei pääse enää. Nyt ollaan siellä loppuun asti. Sitten, no niin. Mutta se oli aika raskasta, että tiedätkö, sä oot koko ajan pyörit siinä niiden sun pelikavereiden kanssa. Niin. Sitten vähän tuli sillä lailla, että pari vuoden jälkeen, että kyllä tähän riittää. Mutta hienoja kyllä vuosia. Että kyllähän siellä niinku, sitten taas puhutaan paineista, niin ne on taas... No. Siis sillä lailla, että siellähän se on ihan sama, mitä joukkue pärjää, mutta jos sä et tee tehoja, niin... Ja sulla maksetaan tehoista. Niin, kyllä ne tulee sitten... Ilmoittaa. Et me oltiin 5 peliä mun mielestä pelaattu tai joku 4 peliä. Ja me ei oltu joukkoina ehkä niin hyvä startti. Meillä oli kuitenkin ihan huippujoukkoja molempina kausina, niin silloin eka kaudella. Ja Kake tuli sitten ilmoittaa, että... No, että ihan ok, mutta tiedätkö, jossain muualla tuosta voinut saada jo kenkää. Että, niin joo. Et nyt pitäisi... Että vaikka me nyt voitetaan silloin tällöin, niin teidän pitäisi tehdä vähän tulosta. Ja niin se tuli hyvin ajoin ja tekee asia selväksi. Että tulosta täytyy tulla, että ei voi niinku tyydyttäytyä siihen, että vaikka me voitettiin, mutta että jos sulla on 0+0, niin... Niin ja sä oot hyökkää maalintekijä, niin... Niin, siellähän on se, että hyökkäjät hyökkää, puolustajat puolustaa ja maalivahdit torjuu. Ehkä sekin on vähän muuttunut siellä, mutta siihen aikaan ainakin.
Mutta siinä oli pitkään puhe, että nyt lähtee Juhis NHL, mutta sitten tulitkin Kärppiin. Niin, se elämä vie. Oliko sä Pistepörssin monessa MM-kisossa ja aika huikeat kisat, te tipuitte välierissä Ruotsille? Joo, Ruotsille hävittiin 3-0. Ja sitten hävittiin pronssiottelu rankkareissa. Niin, että sieltä ei jalometallia tullut, mutta kisat oli henkot loistavat. Ja joo. Siinä oli vähän semmoista ilmoilla, että nyt lähdetään johonkin isoon. No siinä, joo, siinä oli Kärpät vähän. Kärpät on iso, en mä sillä. Joo, mutta on. se varmaan oli sitten. Niin, se iso. Niin, joo, siinä oli vähän vetoa, mutta en mä tiedä mihin se sitten kaatui. Et sinänsä harmi, mutta ei sille nyt voi mitään. Mutta kivat muistot saatiin Oulusta, se vuosi oli makea. Kyllä. Vieläkin muistellaan sitä vaihtoaitiokiekkoa. Edelleen. Tätäkään ei olisi tapahtunut, kun niin olisi tarttunut johonkin New York Islandersin sopimukseen. Niin, ei olisi siellä ollut. Ei. Samanlainen meininki. Plus, että olympialaiset tuli siinä sitten kuulua. Niin, joo, kyllä. Perään. Totta. Ehkä se oli se iso juttu sitten. Niin. Ehkä se oli yksi syy, että Oulu kun meni, niin tiesi, että Late oli silloin siellä Erka apurina, niin sitten tämä on koko ajan siinä, että Latekin kumminkin seurasi koko ajan ja muistutti sitten, että kun homma alkaa lähteä niin kuin tonne noin, niin tupa takaisin, että älä mene sinne. Että, niin se, ehkä se oli ihan hyväkin. Mutta ei Late kumminkaan missään vaiheessa luvannut, kun tehdään pistäpä nimi paperiin, niin olet olympialaisessa. Ei ollut tämmöistä. No eihän Late sitä joukkuetta päättänyt. Että. Kuinka kauan JMAa pelaavia jääkiekkoa? Vai vuosi kerralla niin kuin kaikki muutkin? Ei. Kyllä mä oon niin kuin 40-vuotiaana sitten, kun mä täytän 40. Niin. Okei, sitten se on päätetty. Se on, että tietenkin kunhan paikat pysyy hyvänä ja näin, niin 40-vuotiaana mä ajattelin sitten. No tässä on vielä vuosi, mä saadaan nauttia. On 9, 8. 8 vuotta. 8 vuotta vielä. No vielä saa paljon puukkoa ja paljon kehuja. Että kaiken näköistä kerkiä taas tapahtuu. Mä kerron vielä, otan viimeisenä tää, niin pääse pois sitä piinapenkistä. Mä kiemurtelet siihen malliin, että haluat penkistä pois. Niin semmonen kuin aina sanotaan, että kun pitäis Juhiksenkin pitäis vaan aina niin tsempata. Ja en kerron nyt itse, että aina pelaaja kumminkin pelissä kaikkeen saa yrittää, mutta aina se vaan ei onnistu. Niin ja sitten kun me ollaan kaikki erilaisia, että mä ikinä lähde peliin sillä, että oikeasti niin kuin, että ei mua kiinnosta. No, ei ikinä. Ainahan sä menet sinne, että sä haluat voittaa ja haluat pelata hyvään peliin, koska se fiilis huonon pelin jälkeen on ihan niin kuin. Se on hirveä. Niin sehän on sitä, että mä lopetan. En pelaa 40-vuotiaaksi. En varmasti pelaa. Niin, ja harvoin tässä kukaan pelaa niin ylivoimana, että mä päätän vaan, että tänään mä dominoin ja huomenna mun ei tarvii. Niin, ja sit siinä on se, että kun meillä on näitä tiettyjä juttuja joukkojen sisällä, mitä kaikkien pitää tehdä, niin kuin joka jätkä, että sulla on ne tietyt vapausalueet, mutta et sä voi alkaa siellä sillä, että mä en oo saanut kiekkoa, niin sä meet ottaa omilta äijiltä sen. Anna tänne se, että me estä pois. No niin, kaikki nyt stop! Mun kuuluu pelata kiekollista niin, peliä. Niin, että se on mun vahvuus. Nyt tänne näin se kiekko, että sä voi nyt. Näyttää se nyt tyhmältä, jos nostelee maileja sieltä omalta pakille. Annappa vallini tää näin. Nyt ei panna vaihtoa aikaa. Sä voit mennä vaihtoon. Kieltä pois. Ihan totta. Hei, kiitos Juhunis, että tulit. Kiitos. Ja pitkää uraa, pitkää kevättä. Kiitos. Ja kiva, että kävit jutulla. Niin hyvä.